Tehdään tänään kevään kunniaksi kukkamaalaustaulu struktuuripastasta. Kukkamaalaustaulua varten tarvitset struktuuripastan, sitten tällaisia palettiveitsiä, siveltimiä eri kokoisia, mitä vaan pusseja. Mulla on tässä käytössä Ikean uudelleen suljettavat pussit ja akryylimaaleja. Sitten hahmottelin noita kukkia lyijykynällä tohon kanvastaululle. Tosiaan voit tehdä ihan minkälaiset kukat haluat, mutta mä itse suunnittelin tällaiset vähän isommat kukat ja pienemmät kukat ja siihen ympärille lehtiä. Minä päätin käyttää juuri näitä kyseisiä akryylivärejä tässä mun kukkamaalauksessa, mutta voit itse valita minkä väriset kukat haluat. No niin, sitten sekoittelemaan värejä keskenään sitä struktuurimassaa. Itse haluan, että lopputulos on semmoinen pastellisävyinen. Niin sen takia lisään vähän vähemmän noita akryylivärejä tuohon struktuurimassaan, mutta jos haluat värikkäämmän, niin sit lisää vähän enemmän sitä väriä siihen ja siikata sit struktuurimassaan. No niin, sitten kun se pussi on täytetty sillä värjätyllä struktuurimassalla, seuraavaksi vaan pursuttelemaan niitä kukkia siihen kanvastaululle. Ensin pursuttelin ne kukat ja sitten levitin sitä massaa kohti sitä kukan keskustaa tuolla paljettiveitsellä. Mutta mun mielestä siitä ei tullut semmoista hyvää jälkeä, niin sitten otin siveltimen käyttöön. Tietenkin nappasin liian leveän ja paksun siveltimen, niin siitä ei tullut semmoista yksityiskohtaisempaa jälkeä, mutta sitten vaihdoin siinä prosessin aikana semmoiseen ohkaisempaan, niin siitä tuli paljon parempaa jälkeä. Mielestäni siitä uhkaisemmasta siveltimestä jää paljon kauniimpi jälki kuin siitä leveämmästä, mutta jokainen tekee omalla tavalla. Jos tykkää semmoisesta paksummasta jäljestä, niin se sopii myös, että käyttää, riippuu minkä kokoisen tekee taulun. Mulla kun on tällainen pieni, niin sitten se ohkaisempi sivellin soveltuu siihen paljon paremmin. Kuitenkin päädyin tekemään ne kukan lehdet sitten palettiveitsellä, koska mun mielestä siitä jäi semmoista kivaa kuviota, kun sitä sillä terällä paineli siihen. Lopuksi tein vielä tuohon taulun sivuihin struktuuripastasta niitä kukkia ja lehtiä, koska mun mielestä siitä tuli paljon kauniimpi jälki, kun se menee siihen reunojen yli. Tällainen tästä tuli. Mitäs tykkäätte?